Terve taas. Tänään testissä Orvalin trappista ale pelikiestä 6.2 pinnaa. Tuommoinen kalatus. Oho, olipa painetta. Sotkee. Kato, kun tuli pitäkkä tuon päälle. No mitä pitäisi juoda. Mitä vahtuu? On tämmönen aika paksu, tai läpinäkyvä yhteyttä. En tiedä, onko suodattamatta ehkä. Ai joo. Tämmönen vähän jotakin voikukahjua tässä. Makia. Hedelmäinen maku. No makuhan ei ollut lähellekään mitään hajuuria, että se voikukka mutta semmoiseksi nokkoseksi vähän kitkeä. Ilmeisesti semmoinen maalaisen makuinen, mutta ihan ok, jos ei nykyisellä pitäisi. Semmoinen maistelukalia. En tiedä, 3/5. Ihan hyvä.